Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on vähän tämmöistä surkuhupaisaa juttua taas täällä mediassa. Siellä pohditaan, että kuinkahan Suomessa on niin hiljaista, kun Norjassakin on saatu näitä venäläisiä vakoilijoita kiinni ja heidän jäljilleen on päästy. Ajatelkaa tosiaan niin kuin tätä Suomen hommaa. Siis Suomessa voi siis luottaa vastavakoiluun aivan 100-prosenttisesti, että se ei paljasta yhtään mitään. Siis meillä on Albo Rusinkin todistus, eikä sitä tarvita häntä. Jokainen meistä tietää, että Venäjän suurlähistö on täynnä vakoijia. Ja sillä Venäjällä on koko Suomen kattava vakoiluorganisaatio, niin kuin tämä, mikä se olikaan, tämä Laakso. Oli KGB:n vakaaja. Meillä on siis ollut henkilöitä ihan korkealla. Hänkin oli tämän, mikä se olikaan, varapuheenjohtaja. Oli tämä Laakso aikanaan tässä yhdessä komiteassa. Joka tapauksessa meillä on ollut ilmeisesti jopa presidenttiä, jolla on ollut jonkinlaisia yhteyksiä näihin vakoiluorganisaatioihin. Meillä on Yhdysvaltain suurlähetystö, joka on täynnä CIA:n vakoilijoita, sen jokainen ymmärtää. Joka ikisen Kiinan suurlähetystö on täynnä vakoilijoita, ja Kiinan vakoilijat on meille teollisuusvakoilua, kaikkea tekee. Siis Suomihan on tämmöisen vakoilijoiden mekka, koska täällä voi mellastaa ihan niin paljon kuin huvittaa. Ajatelkaa itse. Siis on niin kuin naivia ajatella, etteikö Suomessa ole teollisuusvakoilua, kaikkea mahdollista vakoilua. Ja me ollaan semmoinen oikein herkkupala, koska Suomessa ei ole vakavasti koskaan oikeasti puututtu tähän vakoiluun, eikä meillä ole niin kuin millään lailla organisoitu sellaista. Siis se kaikki sanotaan, että kun mä tiedän sen verran, mitä minäkin olen ollut noissa, niin aina virkamies ei virka mitään, niin se mitä nyt virkaa, niin on se, että kaikki on kunnossa ja me luotamme ja on salaista hommaa. Mutta eihän jokainen, ystävä hyvä, pysähdynyt miettimään. Sä oot ihan varma, että Venäjän suurlähetystössä, konsulaatissa, venäläisten joukossa on valtavasti vakoilijoita, totta kai. He vakoilevat kaiken aikaa. Eikä Suomi saa yhtä ainutta kiinni. Ei ole. Siis tämähän, Suomihan on ihan huippumaa siinä, että täällä voi ihan sitä vitsiäkin olla vakoilupiireissä kuulema. Ja Amerikassakin on laitettu sellaista vitsiä, että CIA voi tehdä täällä myöskin ihan työtä täysin vapaasti. Kaikki on käsillä ja kaiken pystyy saamaan selville. Totta kai niin kuin amerikkalaisia CIA:ta kiinnostaa Venäjä hirveästi. Ja Suomi on hyvä maa saada ja vakoilla taas Venäjänkin asioita. Ja Venäjän taas Suomi on aivan erinomainen maa. Täällä on paljon yhteistyökumppaneita, joka ihan korkeammalla valtiojohdon tasollakin ollut. Ja joka tapauksessa niin Kiina, se on todellakin Kiinan vakoilu on joka puolella. Siis tämä niin kuin juttu, että joku voi sanoa, että vastavakoilu on luotettavalla pohjalla, niin mä oon samaa mieltä. Se on luotettavalla pohjalla, että se ei pysty paljastamaan yhtään mitään. Siis jos se pystyisi paljastamaan, me olisi vakoilutapauksia koko ajan. Koko ajan oikeudet olisi täynnä juttuja, joissa käsiteltäisiin näitä vakoiluasioita. Ja koska niitä ei ole, niin se osoittaa, että ei se vakoilu toimi. Se on aivan sama kuin, jos sanotaan, että meidän infrastruktuurin ympärillä on hienot turvajärjestelyt. Niin missä ne on? Kyllä ne näkyisi, jos niitä jollain lailla on. Kyllä se nyt vähintään se, että siellä olisi kameroita ja vartioita ja sotilaita ja aseistusta, niin kyllähän sen näkyy, ei sitä voi peittää. Nämä infrat on yleensä sellaisilla alueilla, missä ihmisiä liikkuu ja näkevät niitä alueita. Kyllä meidän jokainen
vedenpuhdistamo, vedenottopaikka, niin kyllä sä voit käydä siellä katsomassa. Ei siellä ole ainuttakaan vartiomiestä. Ei, ei siellä ole minkäänlaista. Eli kyllä Suomi on, se on oikein semmoinen paratiisi erilaisille, sanotaanko, vakoilijoille. Ja myöskin, jos tänne haluaisi jotain iskuja suorittaa. Niin, rakkaat ystävät, käyttäkää nyt sitä omaa järkeä. Se on ihan sama, mitä teille sanotaan. Se on totta, että jonkun verran varmaan jotain yritetään tehdäkin, mutta se on niin mitätöntä. Ja mä olen esittänyt sen, miten tämä asia saataisiin korjattua. Ja jos tästä vakoilusta puhutaan, niin pitäisi olla pelisäännöt. Siis minkä verran Venäjä esimerkiksi saa vakoilla, minkälaisia henkilöitä. Kyllähän meillä pitäisi olla siis ensinnäkin, meillä pitäisi olla tämä turvallisuuspolitiikka. Siellä pitäisi olla sellaisia ihmisiä, jotka on oikeasti päteviä, eikä vaan tämmöisiä kommentaattoreita, vaan jotka osaa hoitaa, jotka ei ole mitään itseriittoisia itsensä ympärillä pyöriöitä, vaan ihan sellaisia, jotka osaa hommansa. Ja siihen liittyy sitten, että pitäisi kartoittaa, täällä on isot vakoiluorganisaatiot, jonkinlaiset pelisäännöt, siis ei me voida täältä tuhansia, kymmeniä tuhansia Venäjän kanssa yhteistyötä tekeviä ihmisiä panna vankilaan. Mutta jotain siinä pitäisi systeemiä olla, että esimerkiksi karkotetaan sellaiset vakoilijat, jotka esimerkiksi aiheuttavat meille turvallisuuspoliittista uhkaa tai jotakin muuta. Jotenkin se homma pitäisi rakentaa niin, että siinä olisi joku tolkku. Ja myöskin amerikkalaisten vakoilu ja kaikkea, niin siis tähän hommaan tarvittaisiin niin kuin pelisäännöt. Ja se on sama niin kuin kaikessa elämässä. Jos ei ole pelisääntöjä, niin sitten vallitsee villi viidakon laki. Ja tosiaan sen infran suojelemiseksi mä olen esittänyt ehdotuksia, niitä voin antaa lisääkin. Ei se ei ole, siis ei asioiden organisoiminen, hoitaminen ole vaikeaa, jos on resursseja ja jos voi tehdä päätöksiä. Ei nämä, se, että meillä ei mitään tapahdu, niin sehän johtuu juuri siitä, että me silloin suomettumisen aikaa ja ylipäänsä tämä media, koulujärjestelmä, kaikki tekee meistä sellaisia, tai on tehnyt, että me ajatellaan omilla aivoilla. Jos me rupeamme ajattelemaan omilla aivoilla, niin kaikki asiat tulee heti ymmärrettäväksi ja me hoksetaan, mitä pitäisi tehdä, jotta ongelma saataisiin poistettua. Se on vähän niin kuin päivystävän upseerin ohjeessa lukee hienosti, että tehtäväsi ei ole vain havainnoida epäkohtia, vaan ryhtyä välittömästi toimenpiteisiin niiden korjaamiseksi. Eli eihän tämä nyt voi olla niin vaikeaa. Kyllä nyt jokainen heti ymmärtää, että jos täällä vakoillaan, niin siihen pitää saada jonkinlaiset pelisäännöt. Kaikkia ei voi pidättää, kaikki ei voi todistaa, ei meillä ole mitään sellaista organisaatiota, joka voisi ikään kuin valvoa kaikkia tätä vakoilutoimintaa, mitä täällä tapahtuu. Ja Yhdysvaltain vakoilutoimintaa varmastikaan ei Suomen supo eikä muut puutu, ei edes puhuta. Ja joka tapauksessa niin jonkinlaiset tosiaan pelisäännöthän siinä pitäisi olla. Ja te ymmärrätte, että se on 100% varmaa, että ei ole kunnossa, koska meidän vankiloissa ei ole vakoijia. Eikä me ole edes karkotettu viime aikoina juurikaan ketään diplomaatteja. Ja näin poispäin, että kyllähän tämä on ihan konkreettisesti, siis se on täys nolla. Jos meillä olisi organisaatio, joka todella paljastaisi vakoojia, niin meillä olisi vankiloissa iso joukko ja oikeuslaitokset käsittelisi isoa määrää näitä vakoilutapauksia. Amerikkalaisilla on täällä vakoilua, teollisuusvakoilua, Venäjän vakoilua, kaikkea sellaista. Kyllä sitä tapahtuu. Kiinalaisilla on, venäläisillä on, Israelillakin on, kaikilla. Kaikilla mailla on jonkinlaista vakoilua Suomenkin suhteen. Ja nyt sellainen väite, ettei sitä olisi, mitä ymmärrätte, on täysin mahdoton. Kaikkialla, siis nämä suurlähetystöt, vanhastaan kaikilla mailla, niin niissä on myöskin vakoilijoita. Siis jos Suomi nyt on maailman
harvinaisen, että ei olisi vakoilijoita, mutta mä veikkaan, että kyllä Suomellakin jonkinlaista tiedustelutoimintaa tehdään näiden suurlähetystöjen kautta. Ja meillä on sotilasattaseja ainakin, ja nämä sotilashenkilöt kyllä hekin niin kuin ainakin seuraavat eri maiden siellä, missä he ovat, niin sieltä sotilaallisia ja muita asioita, ja kyllä varmasti niistä myöskin raportoivat. Mutta tämä todellisuus, niin me pitäisi kohdata se todellisuus ja tunnustaa tosiasiat, niin kuin oli Paasikivi Kekkosen linja, ja ryhtyä sen mukaisiin toimenpiteisiin. Tämä on nyt vaan semmoista, että mediassa puhutaan juupas, eipäs, minä sanon, että ei ole ongelmaa. Siis ajatelkaa, että se menee mediassa läpi, että ei ole mitään ongelmaa missään. Kaikki on kunnossa, kun ei ole minkäänlaisia tuloksia. Kaikkialla tapahtuu vakoilua ja ketään ei pidätetä vakoilusta, eikä tapahdu mitään, edes karkoteta. Siis jos nyt oltaisiin rehellisiä, niin pitäisi karkottaa kaikkien suurlähetystöjen suurin osa henkilökunnasta, jonka tehtävänä on vakoilla Suomessa. Eikö niin? Ja teollisuusvakoilu on, se on vakavaa, ja luulisi, että ihmisiä olisi iso joukko linnassa teollisuusvakoilusta, jota on tapahtunut ja tapahtuu. Suomessa on paljonkin teollisuuden suhteen tehty sitä vakoilutoimintaa, ja tulokset näkyy Kiinassa ja muualla, jossa hyödynnetään niitä vakoilutuloksia. Mutta tämmöinen niin kuin sinisilmäisyys, niin se on jotakin vissiin suomalaisille aivan ainutlaatuista. Se johtuu tuosta Venäjän vaikutuksesta. Aikanaan se oli myöskin Ruotsin vaikutusta. Me oltiin hyvin sinisilmäisiä sinne Ruotsiin päin. Taisteltiin Ruotsin puolesta ja kuoltiin ja kaikki. Ja Ruotsi ei paljon meistä silloin paljon välittänyt, käytti vaan meitä lähinnä hyväksi. Ja Venäjä teki samoin. Me ollaan niin kuin tottuneet siihen, että meitä käytetään hyväksi ja me ollaan niin kuin semmoisia kavereita, joita voi vetää höplästä. Ja tämmöinen asia, niin ei siitä mitään järkeä ole. Ja sitten tosiaan meidän media ei mukaan niin kuin tajua. Siis nämä kaikki asiat, mitä mä oon teillekin puhunut, niin joka ikinen median ihminen pystyy ne tajuamaan. Ja joka ikinen median ihminen pystyy tajuamaan, että tämä on täyttä bluffia, mitä nämä median jutut on, koska niissä ei mennä syvempään journalismiin, ei katsota asioiden toisia näkökohtia ja puolia. Ja uskotaan se, mitä joku viranomainen sanoo. Totta kai hän sanoo, hei, voitteko nyt kuvitella, jos te olisi työpaikka ja teitä haastatellaan, niin te sanotte, ei, kaikki on pielessä, eihän me mitään, kuulkaa. Siellä supo sanoisi, että ei me osata mitään, eikä meillä mitään vakoilusysteemiä ole. Me, ei ole mitään, että kaikki on pielessä. Eihän semmoista kukaan tee. Ei meidän armeijan johto, kukaan missään asiassa varmasti tule sanomaan teille, että asiat on pielessä ja näin poispäin. Mutta siihen täytyy niin kuin semmoinen terve talonpoikaisjärki ottaa tähän asiaan. Aseita saa vain tietyllä summalla, vain tietyn määrän. Joukoilla täytyy olla tietty koulutus. Joukkoja, joita ei ole, niitä ei ole ennen kuin ne on. Lentokoneita, joita ei ole, ei niillä ole merkitystä ennen kuin ne on. Panssarivaunuja, joita ei ole, ei niillä ole merkitystä ennen kuin ne on. Ja vakoilu, vastavakoilu, ei sillä ole mitään merkityksiä, jos ei sillä ole mitään tuloksia. Infrastruktuurin suojelua, ei sitä ole, jos ei ole. Se on iso homma. Ja mä ymmärrän sen, että se niin kuin pelottaa. Se on vähän niin kuin tämä homeongelma, että sitä yritettiin välttää koko käsittelyn, koska siinä on valtavista rahoista kysymys. Ja sitten kuitenkin lopulta VTT saatiin tutkimaan asiaa ja paljastui, että itse home ei ole ongelma, vaan tietyt materiaalit, jotka reagoivat sitten homeen kanssa ja muodostavat tämmöisiä myrkkyjä. Ja nyt meillä on ilmeisesti jopa satoja tuhansia ihmisiä, jotka ovat näistä myrkyistä, ei siitä homeesta, vaan homeen ja näiden eri
materiaalien yhteisvaikutusta tulleista myrkyistä, allergisoituneet ja menettäneet työkykynsä ja kaikkea sellaista. Ja vieläkään sitä asiaa sitten ei ole lähdetty niin kuin varsinaisesti heille korvaamaan, koska olisi niin valtavista rahasummista. Ja nyt sitten, kun tämä tilanne on kuitenkin tullut tosiasiaksi sen VTT:n tutkimuksen mukaan, niin nyt sitten ihan oikein homekouluja ei ruveta vaan saneeraamaan, vaan ne puretaan ja rakennetaan uudet koulut, jotka toivottavasti ei sitten tule hometta ja eikä niitä rakenteita, jotka sitten homeen kanssa reagoi. Tietysti meillä on nyt tullut aivan erikoinen kulttuuri, kun yritetään sitä energiaa säästää, niin monet arkkitehdit ja insinöörit sanovat, että tässä on tulossa ennennäkemätön katastrofi, kun nämä talot tehdään liian energiaa taloudelliseksi ja ne on liikaa riippuvaisuus esimerkiksi koneellisesta ilmanvaihdosta. Ja jos ei se koneellinen ilmanvaihto varsinkaan pitemmän päälle ihan täydellisesti toimi, niin silloin meillä on kohta niin homepesiä kuin myöskin kaiken maailman sellaisia ongelmia, joita sisäilmaongelmia vakavia tulossa. Ja kukaan ei tunnu siihen asiaan puuttuvan. Siis meille lyödään niin kuin päätä seinään kerta toisensa jälkeen. Vähän niin kuin tuntemattomassa sanotaan, että Suomen herrat lyö sinne Karjalan mäntyykö se nyt oli päänsä. Ja meillä oli kuitenkin viisas johtaja silloin, Mannerheim, että hän ei lyönyt vaan päätä sinne, vaan hän osasi junailla sen, että Suomi säilytti itsenäisyytensä ja me selvittiin niistä kohtalikkaista vuosista ja sitten meillä oli taitavia poliitikkoja, Paasikivi ja ilmeisesti kuitenkin jollain lailla myöskin Kekkonen, vaikka hänestä nyt niin paljon pahaa nykyisin puhutaankin, mutta sillä voi olla myöskin poliittista tarkoituksen hakuisuutta kuulua tähän keskustan alasajoon. Mutta joka tapauksessa niin onhan Kekkosen tehnyt kaikenlaista sellaista itsevaltiusta ja muuta. Mutta joka tapauksessa me selvisimme Paasikivi-Kekkosen linjalla näistä vaaran vuosista. Venäjä ei miehittänyt meitä eikä meillä tullut kommunistien vallankaappausta. Mutta meillä on ollut siellä meidän rakenteessa tämä venäjämielisyys ja kommunismit, taistolaiset, jopa siis stalinilaiset, niin että ulkopoliittisen instituutin johtaja on tämmöinen ainakin entinen stalinisti, ja minkä sen siitä sitten olisi muuttunut. Ajatelkaa, että meillä on siis ulkopoliittinen instituutti, joka on vahvasti kallellaan yhteen poliittiseen suuntaan, eli ilmeisesti SDP:hen, joka tapauksessa tiettyä suuntaa edustava, joka ei missään tapauksessa suostu sanomaan yhtä halaistua sanaa negatiivisesti esimerkiksi sitä Joe Bidenin hallinnosta. Ja onhan siinä nyt aikamoinen tilanne, kun tämä maailma melkein hajoaa nyt kappaleeksi sen takia, että Joe Bidenin hallinto ei kykene olemaan vastapaino ei Kiinalle, ei Venäjälle, oikein millekään. Ja sitten meillä on tämä Aleksanteri-instituutti, jonka tutkijat suoltaa tämmöistä äärivasemmistolaista, lähestä kommunistista ideologiaa meille. Ainut poikkeus vissiin on tämä vieraileva tutkija, tämä Käihkölä. En tiedä, luulisi, että hänenkin taustansa on jotenkin vasemmistolainen. En tiedä, en ole tutkinut. Ja yleensä on todennut, että pelottaa ruveta yleensä mitään tutkimaan, kun aina löytyy jotakin täysin mätää, kun rupeaa tutkimaan. On se kumma. Silloin kun mä alun perin rupesin näitä ohjelmia tekemään, niin tuntui siltä, että kaikki on siis periaatteessa kunnossa. Vähän tämmöistä viilaamista ja pientä korjattavaa on ja epäkohtia. Mutta sitten kun rupesi mitä tahansa tutkimaan, niin huomasi, että hyvänä aika, siellähän on täyttä mätää. Ja tämähän tämä Mika Aaltolaki, joka on nyt suosikki, niin myöntää, koska hän tuntee. Hän tietää, mistä hän puhuu. Hän on itse siellä mukana ollut. Hänenkin valintamenettelynsä on aivan poikkeuksellinen. Hän runnottiin läpi henkilö, joka valittiin, toinen henkilö Jokela valittiin kahteen kertaan jo. Heidän esimiehensä, tämä Tiilikainen, ei suosiellut Aaltosta, vaan Jokelaa. Ja niin edespäin. Mutta tämä René Nyberg itse myöntää, että hän runnoi
Mika Aaltolan lävitse sinne ulkopoliittisen instituutin johtajaksi. Ja kysymys on, että miksi? Hän perustelee sillä, että Jokela oli EU-asiantuntija ja Aalto sitten oli yleisen ulkopolitiikan asiantuntija. Mä vähän ihmettelen, että miten se voi olla mahdollista, että juuri yleisessä ulkopolitiikassa Aallon heikkous on juuri se, että hän ei puhu geopolitiikasta, mutta ei puhu edes Kiinan ja Venäjän maailmanvallan taistelusta yhtään mitään. Miten se voi olla mahdollista, että se menee läpi? Miksei kukaan toimittaja kysy, anteeksi herra Mika Aaltola, niin miten tämä Kiinan ja Yhdysvaltain välinen taistelu, miten se Joe Bidenin hallinto, miten nyt kaikkialla menee huonosti, miten Irani pääsee, Pohjois-Korea, Saudi-Arabiaan on katkessut ne suhteet, BRICS etenee, joka puolella Venezuelaan ei puututa enää ollenkaan, vaikka siellä jatkuu nämä kauheat jutut, ja Latinalaisessa Amerikassa on näiden vasemmistodiktatuurit päässeet valtaan, ei puhuta yhtään mitään. Ainoastaan se, että siellä, jos siellä on yhdessä maassa oikeistolainen, niin se on heti oikeistodiktatuuri ja siinä ei ole mitään hyvää. Siihen kulutetaan. Vaikka sitten vieressä on näitä hirveitä vasemmistodiktatuureja, joissa ihmisoikeudet on poljettu alas ja tehdään vaikka mitä. Kaikki tämä ja loputtomat sotkut, että Yhdysvallat on menettänyt arvostuksensa Afrikan maissa kokonaan ja siellä on Kiina saanut jalan sijaa ja jonkun verran Venäjäkin, niin eihän tässä nyt ole oikein missään, mihinkä voisi siinä ulkopolitiikassa nyt Yhdysvaltoihin ja sen nykyisen hallintoon ainakaan luottaa. Ja Yhdysvaltain kansa ei itse luota. 70% Amerikan kansasta, siis äänioikeutuun on kysytty, 70% pitää Joe Bidenin hallintoa täysin epäonnistuneena. Eivät luota siihen. Ajatelkaa, sellainen luku. Ja Mika Aaltola ei puhu sanaakaan näistä ongelmista. Niin onhan tämä aika erikoista. Kyllä siinä on täytynyt aika monen junailu, että ihminen, joka tällä tavalla käyttäytyy ja puhuu, niin pääsee tämmöiselle paikalle. Ja saa vielä sitten kauheasti kannatusta. Siis mä olen iloinen heti siinä hetkenä, kun Mika Aaltola kokee tämmöisen herätyksen, että hän rupeaa puhumaan näistä asioista. Täytyy hänen tietää. On hänsä käynyt siellä New Yorkin osavaltion Kolumbian yliopistossa tosiaan sen psykologian kandidaatin tutkinnon. Tohtorin tutkinnon sitten suoritti Suomessa, mutta hän suoritti paikassa, joka on tämän Joe Bidenin puolueen yksi pää ajatushautumista, jossa suunnitellaan se strategia maailmanlaajuinen, miten näitä ääriradikaalia ilmiöitä levitetään. Ja se, minkä takia muuten Joe Bidenin puolue on nyt mahdollisesti häviämässä näitä vaaleja, on se, että he eivät kertoneet etukäteen, kun he edellisen kerran oli nämä vaalit, se oli sama myöskin presidentinvaalissa, he eivät kertoneet ollenkaan omaa agendaansa, mitä he ajavat. Ja nyt sitten, kun he ovat toteuttaneet sitä agendaa, joka jäi salaisuudeksi, niin se agenda ei ole osoittautunutkaan kovin hyväksi, eikä kansa ole siihen tyytyväinen. Toki Amerikassa nämä liikkeet, on puolueuskollisuus on aika merkittävä, joten isoja liikkeitä ei voi odottaakaan hetkessä. Mutta kohta me näemme tämänkin asian. Mutta siis se tärkeä asia on se, että luottamusta ei sitä voi niin kuin olettaa, se pitää ansaita. Se on semmoinen vanha sanonta. Ja nyt tämä koko tämä meidän järjestelmä, niin se näkee sen heikkoudet. Se ei ole siinä kunnossa, kun se olisi Suomen arvolle ja kaikelle sopivaa. Eli sitä ei voi muuttaa hetkessä, mutta se olisi syytä muuttaa. Ja sitä ei voi muuttaa oikeastaan valitettavasti kuin muutamalla tempulla, eli että sinne poliittinen johto vaihtuu. Ja sellaisia, jotka on vastuullisia, jotka ottaa maailman, koko maailman politiikankin vakavasti, mutta ennen kaikkea
Suomen oman politiikan ja huolehtii Suomen kansasta. Sitten me tarvitaan aivan uudenlaisia kansalaisjärjestöjä, jotka niin kuin veronmaksajan esimerkiksi tarvitsivat järjestön, joka ajaisi veronmaksajien etuja valvos. Ei siihen voi mihinkään valtion tarkastusvirastoihin ja tämmöisiin luottaa. Se on aivan hullua. Eihän se nyt, sehän on, ei korppi korpan nokkaa noki. Tarvitaan semmoiset, siellä pitäisi olla lakimiehiä, kaikkia asiantuntijoita, joka tutkisi koko ajan valtion hallintoa ja selvittäisi kaikkia tämmöisiä väärinkäytöksiä ja myöskin selvittäisi, miten veronmaksajien rahoja tosiaan käytetäänkö niitä oikein vai väärin ja minkälaisia veroja ihmisille määrätään ja mitä siitä seuraa. Siis meillä on nyt menty tämän poliittisen eliitin mielen mukaan. Ei ole mitään tekemistä demokratialla tällä systeemillä. Meillä pieni poliittinen eliitti tekee kaikki nämä päätökset. Meidän hallituksessakin niin sanottu viisikko, mutta käytännössä se on oikeastaan ollut jo pitkän aikaa, että pääministeri ja tämä valtiovarainministeri, jotka siinä keskeisesti, niin he tekevät päätöksiä oikeastaan kahdestaan. Sitten tämä viisikko kuuntelee ja näin poispäin. Ja siellä on ihan riittävästi näitä erimielisyyksiä jo sen hallituksen sisälläkin. Mutta kukaan ei oikeasti valvo sitä hallitusta eikä tätä hallintoa. Jos me saataisiin tämmöinen järjestelmä, niin se olisi meidän kaikkien parhaaksi. Ja sen jälkeen politiikkaankin rupesi pyrkimään ihan toisenlaisia henkilöitä. Sellaisia, jotka olisivat raudan lujia ammattilaisia, jotka halusivat hoitaa meidän asioita puoluepolitiikasta riippumatta mahdollisimman hyvin. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit, peukuta, minä peukutan teille. Ja peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni ihminen rupesi ajattelemaan ihan omilla aivoillaan. Kysymys ei ole oikeistosta, vasemmistosta, keskustasta, vaan siitä, miten meidän verorahoja käytetään ja siitä, minkälaisen tulevaisuuden me haluamme nuorillemme tarjota. Tämmöiset vanhat, kuluneet juoksuhautapoterot, joissa nämä poliittiset puolueet edelleenkin elää, oikeisto, vasemmisto, ajatusmalli, niin sehän ei toimi. Meidän vasemmistolaiset ovat, varsinkin puolueen jäsenet, ovat erittäin hyvin toimeen tulevia. Ei heillä ei ole minkäänlaista, ei heissä juurikaan ole tämmöisiä köyhiä ihmisiä. Köyhät ihmiset ovat siellä nykyisin tosiaan perussuomalaisten ja kristillisdemokraattien äänestäjiä. Niin luonnostaan varmaan perussuomalaisten ja kristillisdemokraattien olisi luonnollista ajaa ja niiden äänestäjiensä parasta. Mutta nyt meidän pitäisi ajaa koko kansan parasta. Ei vain köyhien tai rikkaiden tai keskituloisten, vaan koko kansan parasta. Ja siihen me tarvittaisiin todellisia uudistuksia, joista yksi on myöskin ammattiyhdistystoiminta. Niin, että meillä olisi niin kuin sosiaalidemokraattien nuorten osasto tai mikä puolue, eli se nyt onkaan, niin jo ehdottikin, että tämä ammattiyhdistys, se on hieno ajatus, se irrotetaan päivän politiikasta niin, että ammattiyhdistys ajaa vain näitä työntekijöiden etuja ja kokonaisvaltaisesti yhdessä työnantajien kanssa. Niin, että löytyy se, ne ratkaisut, jotka on kaikille osapuolille parhaita. Se on kompromissien tekoa, se on yhteistyötä. Ja tämmöiset luokka-ajattelut, niin ne on sikäli naurettavia, että nyt ne, jotka esiintyy köyhinä, onkin rikkaita. Tämä on vähän niin kuin toisinpäin. Siellä pääministeri on valtavan korkeasti palkattu. Näillä SDP:llä on muitakin isoja johtajien virkoja, joissa on suuret palkat ja vasemmistoliitolla ja näin poispäin. Mutta ei ole missään tapauksessa he ovat pienipalkkaisia, eikä heillä ole minkäänlaista enää yhtymäkohtaakaan vähäosaisiin ihmisiin. Mutta meidän pitää huolehtia
kaikista ihmisistä, niin vähäosaisista, keskituloisista, rikkaista, kaikista. Ja jotta me huolehdimme sitten heistä, niin sitten tulee nämä hyvinvointiin vaikuttavat, hyvin tärkeät asiat, joihin liittyy liikunta, kaikenlaiset mielenterveyteen ja virkistykseen liittyen. Me tarvitaan semmoinen yhteiskunta, joissa kannustetaan pitämään huolta myös terveydestä. Se ei ole mitenkään vaikea. Se on jo tavattu monilla työpaikoilla, joissa on kokeiltu. Että esimerkiksi annetaan kannusti rahaa, jos henkilö käy vähän liikuntaa harrastamassa ja merkkaa sen ja käy säännöllisesti liikkumassa, niin annetaan vähän, työnantaja voi antaa palkan tämmöistä lisää korvausta siitä, koska se lisää työntekijän työpanosta, kykyä tehdä töitä. Onhan se nyt aivan eri asia, jos työntekijä on tällä tavalla tulee sieltä väsyneenä, uupuneena, valvoneena, huonossa kunnossa ja yrittää tähytä sinne monitoriin, kun että tulee virkeänä, täältä pesee, tässä tuli tehtyä taas 10 kilometrin lenkkiä. Ja kaikenlaista käytiin vähän kuntosalilla ja käytiin uimassa ja kaikkea muuta sellaista. On se nyt aivan eri asia, kun kertoo, että oltiin tässä vähän pilettämässä ja ei nyt jaksa enää oikein mitään ja valvotut on yöt ja näin poispäin. Ei se ole yhdentekevää, miten ihminen viettää vapaa-aikaansa. Oikeastaan vapaa-aika on se tärkein aika, koska vapaa-aikana jos ihminen uudistuu, virkistyy oikealla tavalla, lepäämällä, tekemällä, liikkumalla, tekemällä niitä harrasteita, käymällä vaikka teatterissa, jotakin semmoista, joka virkistää, käydä nauden näyttöä, mitä tahansa, niin sellainen, niin se on tärkeä pääoma sitten jaksaa työssä. Eli me tarvitaan tässäkin asiassa kokonaan semmoinen uudistuminen. Ja silloin ne tulokset tulee olemaan yllättävän hyviä. Mehän on todettu, että vaikka oli minuutti, tehtiin se testi, että ihminen teki täys kovaa polki vaikka kuntopyörällä 1 minuutin päivässä, niin kunto rupesi kasvamaan huomattavasti ja terveys ja verenpaineet ja muut sai apua. Näin pienestä harjoituksesta. Puhumattakaan, jos sitä aikaa kulutetaan ja ajatelkaa, jos ruvettaisiin kuluttaa aikaa yhdessä liikkumiseen, avioparit ja perheet. Nyt se on täysin niin kuin utopistista, hyvin harvat semmoista tekee. Ajatelkaa, jos perheet lähtisi koulun ja työpäivän jälkeen, niin, tai ainakin viikonloppuisin yhteisille retkelle perheenä liikkumaan, olemaan. Että sen sijaan, että ihmiset kuluttaa aikaa jossain muualla, niin eikö se olisi hienoa, että olisivat perheen kanssa? Sitä varsinkaan se perhe on, että sen kanssa ollaan. Nyt tulee semmoinen kilpajuoksu, niin kuin mun siskokin aikanaan luopui siellä Herttoniemessä, kun hän oli, niin hän lähti sitten pois sieltä lopulta, kun hän ei enää kestänyt sitä tilannetta, kun ne toi tosiaan nämä vanhemmat yhä aikaisemmin ne lapset ja yhä myöhemmin hakivat. Niin, että ne lapset oli nukuksissa suurin piirtein, kun ne sinne tuotiin. Niillä ei ollut mitään kontaktia juurikaan niihin vanhempiin. Ne oli sitten koko päivän ja illankin. Ja myöhään sitten haettiin nukkuvat lapset taas nukkumaan kotia. Ja siinä vaiheessa sitten, niin kun se alkoi mennä siihen, että se oli myöskin viikonloppuisin. Eli ne vanhemmat ei enää ollut niiden lasten kanssa juuri ollenkaan, niin mun sisko sai niin kuin tarpeekseen. Hän ajatteli sitä, että ei tämmöinen lastenhoitaja, eihän millään voi vanhempia korvata. Ja tämmöiseen meidän yhteiskunta ei nyt kiinnitä ollenkaan huomiota. Eli meidän yhteiskunta tarvitsee semmoisia terveitä rakenteita, terveitä elämäntapoja ja yleensäkin oikeata rakkaudellista ilmapiiriä. Sitä tarvitsee jokainen lapsi. Kunnon halausta silloin tällöin ja semmoista terveyttä rajojen asettamista. Sitä me kaikki kaipaamme. Kiitos teille ja jatketaan näiden tärkeiden asioiden äärellä. Kiitos paljon. Hei hei!